oon nyt täällä Tampereella, siskon luona. Mä oon sun sisko asunnossa, mun sisko on vielä töissä. Mä olin äsken kaupungilla. Mulla on jalat ihan mustana. Mä olin taas vaihteeksi koko päivän korkeinen kelassa. Ja se kauppilas tietysti tietää, että on paljon tystä kävelyä, niin laittaa ehkä on suosioilemaan masaasteen. Nyt on päkkiä ihan paskana. Mutta ei se mitään. Mulla oli kuitenkin ihan kivaa. Nyt on maanantai. Mutta täällä lauantaista asti. Henna käytiin jo lauantaina kaupungilla. Mä ajattelin sinä sekoittaa housut, satinhousut. Mulla oli ne sellaiset violetit satinhousut sieltä. Mä olisin samalla laittanut harmaat. Sitten mä otin sieltä sellaiset mekon, mutta mä en katkaista sen keskeltä kahtia, jolloin sit tulee hame ja paska. Tää se on häitä. Niin sitten mä astin silloin usein pappahousut, kun oli euron päivä. Mutta nyt, niin tänään tietysti Uffelle saat uudet erät, niin mä menin heti 10. Menin jo sinne katsomaan haimessa, niin siinä mä tajusin sen jutun. Uffellahan vitun kallis, saatana ne ylihintastelee niitä vaatteita ja kenkiä. Ei sieltä oikein paljon mitään viittin ostaa, mutta mä astin vyö ja lausun. Sitten muuten mä astin tänään, meidän äitille tuli äitikseen neonpinkin leikkuulaudat Tokkalta. Sitten mä ostin Sidalta sellaisen pikkusen kolikkopussukan, mustan kiiltonahkaisen. Sitten mätsyn muuta en kaikkea ostaa. Mulla ei ole rahatilanne mikä hirveän hyvässä, niin mä oon vielä sinne Helsinkiin, niin pitää vähän säästää, koska muuten mulla ei ole siellä yhtään rahaa, ja kyllä mä sielläkin haluan vähän kuluttaa. Niin. Mun piti mennä keskiviikkona Paulan kanssa Sinapin avajaisiin Jyväskylään noin 12. Mutta nyt kävi vähän niin että Paulan kanssa on parturissa. Ja me mennäkään. Hei! Mutta aina palkotti piirtää. No ihan sama. Saa nyt nähdä. Mut joo. Täällä kätistä mun turpaanista. Niin mä astin tän silloin lauantaina kanssa. Ne on maksanut 90 senttiä, kun mulla oli vielä lahjakostia. Ja. Ei tässä muuta. Nähdään taas. Katsotaan, jos mä niin no saadaan sitten kuvaan, kun mä näytin sitä, mutta nyt ettei ole liian pitkäksi. Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with your pictures hanging on the wall. Now you're gone.